Plan 9 from Outer Space on vuonna 1958 valmistunut tieteiselokuva, jonka käsikirjoitti, ohjasi ja tuotti kaikkien aikojen huonoimmaksi elokuvaohjaajaksi kutsuttu Ed Wood. Elokuvaa taas on kutsuttu maailman huonoimmaksi elokuvaksi. Plan 9 from Outer Space sijoittuu vuoteen 1968 eli elokuvan ilmestyessä 10 vuoden päähän lähitulevaisuuteen. Tarinassa avaruusolennot saapuvat maahan ja herättävät henkiin hautausmaalle haudattuja ruumiita. Muukalaisten pyrkimyksenä on estää ihmiskuntaa keksimästä pommia, jonka räjäytys voisi tuhota koko maailmankaikkeuden. Elokuvassa seurataan matkustajakoneen lentokapteenin ja Yhdysvaltain maavoimien upseerien yritystä nujertaa avaruusolennot ja pelastaa ihmiskuntaa epäkuolleilta. Plan 9 from Outer Space tehtiin erittäin pienellä budjetilla ja sen tuotannon rahoitti suurimmaksi osaksi paikallinen baptistinen seurakunta, jonka pappien protestoinnin seurauksena ohjaaja Ed Wood joutui hylkäämään elokuvalle alun perin suunnitellun nimen Grave Robbers from Outer Space. Wood värväsi joukon B-elokuvanäyttelijöitä, mukaan lukien huumeongelmallaan uransa pilanneen Bela Lugosin, ruotsalaisen vapaapainija Tor Johnsonin ja suomalaissyntyisen televisiojuontaja Maila Nurmen eli Vampiran. Koska Woodin mielestä elokuvan kuvaamisessa ei ollut tarpeellista tehdä uusintaottoja, elokuva on täynnä selkeitä virheitä, kuten keskellä päivää tehdyt yökohtaukset sekä näyttelijöiden väärin lausumat vuorosanat. Halpuus näkyy myös elokuvan lavastuksissa. Elokuvassa on pahvista tehtyjen hautakivien ja paperisten lentävien lautasten kaltaisia heikkolaatuisia erikoistehosteita. Lentokoneen ohjaamon varjostuksessa näkyvä äänitysmikrofoni on yksi sen kuuluisimmista pikkuvirheistä. Kiinnitä huomiota myös muuten hyvin pelkistettyyn ohjaamoon. Internet Movie Database-sivustolta löytyy elokuvaharrastajien listaamina lähes 100 kömmähdystä. Elokuva sisältää Draculan esittäjänä tunnetun legendaarisen kauhunäyttelijän Bela Lugosin uran viimeisen roolin. Lugosin roolihahmosta Wood sai vain muutaman lyhyen kohtauksen ilman ääntä, mutta kunnian osoitukseksi edesmenneelle idolilleen hän päätti esittää kohtauksia useita kertoja elokuvan aikana. Wood palkkasi Lugosin tilalle vaimonsa kiropraktikon, joka kuitenkin oli eri pituinen kuin Lugosi, eikä edes muistuttanut häntä. Tästä johtuen hänet nähdään elokuvassa aina kasvot viitalla peitettynä. Ilmestyessään Plan 9 from Outer Space menestyi erittäin huonosti. Se on kuitenkin noussut kulttimaineeseen ja on Ed Woodin tunnetuin elokuva. Vuonna 1980 Woodille myönnettiin Golden Turkey-palkinto maailman huonoimpana elokuvaohjaajana. Elokuvan ja ohjaajan suosiota on pönkittänyt myös Tim Burtonin vuonna 1994 ohjaama elokuva Ed Wood, jossa ohjaaja esittää Johnny Depp ja Bela Lugosia Oscarin roolistaan saanut Martin Landau.